No, jos mä nopeasti piirrän mallikuvan GeoGebrassa, niin 6 ja 11 suorankulman viereiset sivut. Eli tämähän on niin veleen, mutta tämä GeoGebra, että tämä ratkaisee tämän piirtämälläkin. Jos jollakin kiinnostaa nyt te koepisteet, ainakin osapisteet, niin kuuden mittainen jana. Joo, pituus tuli kutonen. Sitten suorakulman viereistä 6 ja 11. Mä haen vähän sen korkeamman. Oho, väärä. Korkeammalle 11 ton. Tuolla näyttäisi olevan, tuossa on kutonen. Vuotellaan alaspäin tonne. Joo, 11 tuli mitaksi. Meni vähän justiinsa tuohon, mutta siinä on meillä käytännössä homma ratkennut. Tuossa jos tarkistan vielä, mutta kyllä se tuli, kun nähdään noista pisteistä, että nuo on justiinsa kutosen kohdalla ja 11 korkeudella kutosen kohdalla. Suoran kulman vieressä olevat sivut. Siinä on suora kulma, meni kohille, ei siis mennyt mitenkään vinnoon mikään. No sittenhän mä pystyn oikea, kärki, vasen. Jaha, tuo kulma on 61,39. Oikea, kärki, vasen. Nämä voisivat ne loput 28,6 astetta tuohon. Yhteensä nämä muodostaa 90 astetta, kun tuonne menee 90 astetta. Problem solved käytännössä. Vielä ne sivujen mitat, eli 6 ja 11, niin täältä löytyy täältä. Pystytään mittaamaan kulma, pystytään mittaamaan etäisyys, pinta-ala, niin poispäin. Niin mä käytän tuota etäisyyttä tuohon janaan O, hypotenuusaan 12,53, mutta sehän näkyy tuolla jo periaatteessa. Mutta tässä tullaan siihen, että esimerkiksi tuo hypotenuusa 12,53, niin matikka kakosessa mä jo saarnasin siitä paljon niillä TT-tietotekniikan tunneilla, että että se tarkka vastaus on meillä lukiossakin nostelle. Eli tuosta tietää heti, että tuo epätarkka GeoGebra on sen johonkin pyöristänyt. Eli ei tällä ihan täysiä pisteitä tällä ratkaisulla saisi. Ja sitten toisakseen tyypit, niin kokkeessa niin ei tämmöinen tehtävä olisi B-osiossa ikinä, missä teillä on GeoGebra käytössä. Teillä pitää A-osiossa osata tämmöinen ratkaista käsiin ja katsotaan se nyt sitten seuraavaksi. Mutta käytetään tätä sitten tarkistukseen. Eli mallikuva. No, tuosta mallikuvasta, niin hetkinen, jos me tiedetään, että tässä on 11 ja tuossa on 6, niin miten me saataisiin tämä kulma täältä ratkaistu? Jos mä nimeän tuo ensin tuntemattomaksi kulmaksi, olkoon se vaikka X. Täällä on kulma X. Täällä on 11. Täällä oli se 6. X:stä katsottuna, mikä trigonometrinen funktio me Timppa voidaan laatia? Tangentti. Täältä katsotaan vastainen sivu 11 ja tietää viereinen sivu 6. Vastainen ja viereinen. Vastainen viereinen, kyllä se on tangentti. Eli laaditaan tangentti kautta yhtälö tuohon ensin. Tangentti tuntemattomasta kulmasta x katsottuna on, kumminpäin se mulla meni, kerkesin jo unohtaa, 11,6, joo. Eli nämä mallikuvat on älyttömän tärkeitä. Vetää sitten vaikka nopeasti tämmöisen tehtävän reunaan paperille, kun te laskette. Ihan ei sen tarvi olla millilleen suora kulma. Te olette nähneet niitä mun suttuja, mitä mä nopeasti vedän, kun käyn tehtäviä teidän kanssa. Niin muutama viivas ristiin, että saatte ne, pystytte hahmottamaan, että mistä kulmasta, mitkä sivut siellä on. No joo, nyt tarkkana, nyt kaikki hereillä. Tämmöisestä yhtälöstä, miten saadaan tuolta tangentin sisältä tuo kulma ratkaistu? Olette yläasteella käynyt tämän asian läpi, mutta nyt palautellaan mieleen. Ootteko? Ootte te vissiin. Tämä on nyt, te ette selviä tästä kurssista, jos nyt ette tätä saa haltuun. Timppa. Pelkkäisellä Joo, arc, eli käänteistangentilla. Ja joo, ihan oikea vastaus. Se jätä jatkossa se jakolasku sitä vaan pois. Eli tämä ei ole mikään, vaikka se näyttää siltä, niin se niin kuin kirjoituksellisesti, niin se ei ole kertolasku.
Siinä vaan otetaan tangenttifunktio tuosta kulmasta, jotta saadaan tässä kolmiossa se sivujen suhe. Nyt me tiedetään se sivujen suhe, niin me voidaan käänteisesti, niin sanotulla käänteisfunktiolla ratkaista tuo kulma siellä. Eli myös näinkin päin. Jos tiedetään se sivujen suhe, niin me pystytään siitä määrittää se kulma, että millä kulmalla juuri tämä suhde tulee. Ja hyvä, Pimppa mainittikin sen käänteistangentin, arctangentin, monta nimeä, niin merkataan näin, että mulla se löytyy täältä tuolla. Näitä trigonometristen funktioiden käänteisfunktiota merkataan tangenttipotenssiin miinus yksi. Ei tarvitse noita lukuja teille, kun te paperille teette. Tämä nyt tekee ne automaattisesti. Tangenttipotenssiin miinus yksi. Toi miinus ykkönen on semmoinen käänteisfunktion symboli. Siitä käänteisfunktiosta teille tulee asiaa kakkosvuonna enemmän. Eli kaikilla funktioilla voi, tai melkein kaikilla funktioilla on käänteisfunktio olemassa. Ihan normaaleilla. Jos otetaan vaikka joku funktio on x plus 7, niin sillä on olemassa käänteisfunktionsa. Mutta siitä enemmän kakkosvuonna. Nyt riittää tämä. Ja tämä tyyppi tarkoittaa sitä, että toi käänteisfunktio vasemmalla puolella kumoaa tuon tangentin, eli ei tarvitse niinku kirjoituksellisesti tehdä mitään sinne, vaan tangentti katoaa, x jää jäljelle, eli se kulma. Ja oikealle puolelle niin otetaan se käänteisfunktio tuosta. Ja mitä se sitten laskimessa on, niin nyt jos ajatellaan, niin kuin sanoin, että tämä on A-osion tehtävä kokkeessa, niin teillä ei ole käytössä mitään muuta kuin, ja nämä on aina laskinhommia, näitä ei päässä pysty veivaamaan. Teillä on käytössä tuo speed crunchi. Ja speed crunchista nuo käänteisfunktiot löytyy just sillä nimellä, mitä Timppa tuossa käytti. Eli ne ei löydy tuolla valitettavasti tuolla merkinnällä potenssiin miinus yksi. Vaan täällä on tyypit sin, cos, tan, niin vieressä on nämä arcus-funktiot täällä. On, se on semmoinen vanhahtava nimi käänteisfunktiolle, arcus-funktiot. Täällä on arcsin, arcos, arctan. Jos pitää hiirtää vähän tässä päällä, niin se näyttää, että inverse tangent, käänteinen tangentti, käänteisfunktio. Eli nyt mä otan tuon arctanin ja jakolaskusta 11 kuudesosaa, eli tuonne se jakolasku ja luku kiinni ja enteriä. Ja niin on, ja semmoinen pieni juttu, että nyt näissä laskimissa on näitä kulma-asetuksia. Eli käykääpä teidän speedrunsi tsekkaamassa asetukset, kulma-yksikkö, onko siellä radiaanit vai asteet. Radiaanit teillä tulee myös ensi vuoden asiin. Toinen tapa esittää kulman suuruus, radiaanit. Me käytetään nyt asteina. Jos teillä tulee ihan ihme vastaus, niin teillä on radiaanit päällä siellä. Asetukset, kulma-yksikkö, asteet pitää olla päällä. 61,4 astetta suurin piirtein. Tämä pitää osata ottaa. 61,4 astetta. Asteessa toi, jos ei mitään muuta ole sanottu, niin toi asteen kymmenesosa on ihan hyvä tarkkuus. Katsotaan vielä kasiolla. Glassbat managerilla, että miten siellä otetaan nuo käänteisfunktiot, se on ehkä vähän selkeämpi jopa. Mutta kun tämä kasio on vasta siellä B-osiossa käytössä teillä, niin eli kasio näppis päälle. Tässä niin tämä asteet radiaanit on tuolla alhaalla. Eli nyt mulla on radiaanit päällä, mä oon kakkosten ja abien kanssa just laskenut paljon kulumiin liittyviä juttuja, niin siellä käytetään sitten näitä radiaanimerkintöjä. Et sieltä liksuttelemalla tätä, niin saa asteet, graadit, se on vielä oma tapaansa, ja kolmas tapa, ja sitten radiaanit. Jos teillä on enkku päällä tässä kasiossa, niin se on dec pitää lukea tässä. Dec ja rad, gra ja rad, niin dec päälle. Ja täällä noi trigonometriset funktiot löytyy trig-osastolta. Ja siellä on merkittynä toi ihan näppärästi toi käänteisfunktio. Sitten tänne vaan jakolasku 11 suhe 6 ja
Sitten se antaa aina tämmöisiä mielenkiintoisia tarkkoja vastauksia näistä. Eli hämään tykköön tulee tarkka vastaus ja sitten näitä ei kannata jättää juurikaan näkyviin, vaan suoraan murtoluusta desimaaliksi. Sieltä se antaa sen 61.4. Eli trigonometria, silloin omaa välilehtensä täällä. Sieltä löytyy, toki nämä sinit-kosinit tangentit löytyy heti tästä matikka ykkösen välilehdeltä, mutta täältä löytyy sitten kaikki sinkostan ja niiden kääntysfunktio. Ja sitten asteet päällä varmasti. No joo, nyt kun tyypit ollaan toi kulma laskennallisesti ratkaistu, että se on 61.4, niin en näe järkeväksi suorakulmassa kolmiosta tietää jo kaksi kulmaa 90 ja 61.4, niin en mä näe järkeväksi laskea sinillä, kosinilla tai tangentilla tätä viimeistä. Tiedät, että kolmion kulmien summa on 180 astetta, niin ilmoitellaan, että ja ne, jotka on hoksannut jossakin vaiheessa, että niin jo, että suorakulmassa kolmiossa se yksi kulma on aina 90 astetta ja näille kahdelle lopulle jää 90 jaettavaksi, niin ei tarvitse edes aloittaa 180, vaan aloittaa suoraan 190, niin sekin on ihan fine. Meikä ottaa täällä kuitenkin varman päälle. Oottehan te huomannut tämän Speedruns, tämä edellinen vastaus, niin täällä on aina tämä Ans Näppäin. Anssi on yksi matemaatikon parhaista kavereista. Sen voi myös kirjoittaa, ei tarvitse ottaa hiirtä käyttöön ollenkaan, niin se ottaa tuosta tuon 61.4 tuohon, eikä tarvitse pyöristellä eikä mitään, 28.6 astetta. Kolmas kulma. Tehtävänä oli ratkaista kaikki sivut ja kulmat. Mitä vielä, tyypit? Tuo 12.53 pitäisi saada laskettua jotenkin. Ehdotuksia. Iida-Liina. Joo, ehdottomasti, niin käyttäkää tässä, totta kai senkin saa sieltä sinillä, kosinilla ja tangentilla väännettyä jonkun sivun suhe hypotenuusaan, mutta kyllä se Pythagoras on niin kuin tässä paljon nopeampi ja sillä saa se neliöjuuri tarkka vastaus sieltä. Eli kateetti kutonen toiseen, kateetti yksitoistainen toiseen on C toiseen. Ilmoittele lukijalle, jos tämä on niinku vastaus, että mitä minä lasken nopeasti. Kutonen toiseen, yksitoistainen toiseen on sitten se hypotenusa. Merkkaa vaikka C:llä toiseen ja ratkon tämän yhtälön tästä salaman nopeasti. Tehän olette reenannut toisia potensseja varmaan, koska niitä lukiossa koko ajan tarvitaan, niin noihin menee ihan ulkomuistista. 157. Pitäisi tuo C saada ratkottua. Ehdotuksia tässä vaiheessa, mitä teki sitten? Paha paikka. Henri. Neliöjuuri. Mitä pitää Henri muistaa, kun käyttää neliöjuurta puolittain? Yhtälön ratkaisu. Hyvä. Just tätä onkin. Teoreettisesti se on niinku tosiaan plus-miinus ratkaisu, mutta kun nyt lasketaan tota kolmio yhtä sivua, niin se C on ainoastaan tuo plus-versio siitä, mutta on se hyvä jättää tuonne näkyviin. Tuo ei sievene tuosta mihinkään, 157, niin ei siitä saa mitään semmoista kertaa, 127 on. 130 ei se lähde toimimaan. Kyllä veikkaa sitten sanoa. Voihan mä tuossa kasiossa sitä kokeilla. Kasio sieventää nämä automaagisesti nämä neliöjuuri lausekkeet. Ei se sievene. Ei löydy mitään kertoja tuolta sisältä, josta saataisiin neliöjuuri. Eli se on siinä. Ja sitten voi ottaa sen noin vastaukset, että 12.5 suurin piirtein. Eikö se ollut sitä? Voihan sen vaikka speedrunsilla kokeilla uudestaan. Joo, 12.5, se mitä GeoGebra näytti.